vittu! Kuka saatana? Tää paska Helvettiin nyt sitä edestä! Nopee. We are wrecking the car! Oh! Sammy! You are wrecking the car! Sammy, what are you doing, my friend? Sen takia Elmeri sulla ei oo autokortti. Kivien päälle. Ei jumalauta! Se yrittää... Ei vittu, nyt se yrittää. Ei se saa kiinni. Kato nyt se. Joo hyvä, joo vittu se kusi. Vittu rata seis. Nyt loppu se ajaminen saatana. Saatana vittu punainen lippu! Punainen lippu! Punainen lippu! No niin Elmeri, tuu tänne! Tuu tänne! Mennään tappelemaan, mennään tappelemaan. No Anna niin! tulla vittu! Saatana Tulla vittu. Kuolemaan asti, kuolemaan asti. tulla saatana. Mä rakastan sua. Oi! Antti, mä annoin sulle äsken painkillereitä. Iljaa! Alat ruudussa! Molester punches, molester... Molester is doing something. I'll punch you, fight boy! Just, oh my god! Oh my god! Yes! On meillä sielut samanlaiset, nautin elämästä hetkestä kiitämästä. Hyvää matkaa, joo, koulussa. Yeah, you know we bout that shit. Professional driver. Vastustaja käyttää doping-huumeita! Antti! Minusta tuntuu, että minun täytyy häipyä täältä paikan päältä aika äkkiä. Minä satoin vähän ylireagoida. Minä voitin! Minun piti tulla väliin, koska se oli tukehduttamassa sinua hänen pallellansa. Imä niitä vittu kuulia! Imä niitä vittu kuulia! Pois taistelijan ruumiin. Saatana! Kyllähän ymmärrän täysin kyllä tämän tilanteen vakavuuden. Pitää nyt varmistaa, ettei hän nyt kidu tuossa maassa. Alappas ottaa näitä Elmeri palasia heitä niitä tonne lammikkoon. Voi vittu, äkkiä. Ja tuo paljon puhuttu huivi nyt vittuu tätä ja äkkiä. Hei, Veli, nyt turpa kiinni siellä edessä! Oi saatana, tähässä tuli vittu musta saatana! Mitä vittua? Älä jarru tätä. Tomo. Vittu mikä breakseksi saatana. Oi suutana! Voi vittu, nyt taas käy hyvin. Noniin, mitä se tulee? Häiritseekö tuohon torniin? Breaksäkään vähän breaksek. Et tule. Vittu toi Jerku-auto, ei mitään helvettiä mennä. Mitä helvettiä siinä? Väistä! Ei! Pitää kääntyä. Kattää. Ei, no niin, jees vittu. Ai.
Elveri kuoli. No niin, sinne meni. Vittu mikä? Ei vittu päästään. No niin, sinne menee saatana toi Krisu. Voi vittu! Elveri, mihin sä menee? Polaroidia. Väärää tietä. Oi vittu. Oi! Me mentiin jätkät väärää tietä. Mitä vittua? Revive! Jätkät vittu! Nonni, sinne meni. Grindi. Näikö mikä grindi? On semmonen homma, että mä en oo ollut tämmöisessä tilanteessa ikinä minun yli 6000 munnin aikana. Teen näin. Hei! No niin, älkää pojat rikkoko niitä autoja sitten niinku. Hurry! Ei! Ei, Krisu nyt osaa ajaa. No niin, somma niin tähän. Hei Krisu tuu mun kyytiin. Lähdetään. Ei Krisu Eiks mun pitänyt ajaa? Valiantti, anna se auto nyt. Ei vittu, mäkin haluan ajaa saatana. Hei! Hei, minun ana. Tänne näin. Ei vittu, mä haluan ajaa vittu, mä olin aina Valiantti. kyydissä. Okei, mä annan se sun. Kaako se Oi voi. Siis mä en ymmärrä mikä vitun ongelma siinä on. Mitäs täällä on tapahtunut? Te kaikki sanoitte, Se on minun ana. Mä sanoin, että Ei, mä kukaan muu ei oo sanonut kuin Krisu. kysyn, että okei mä... Vittu se on. Lähiä täysiltä, kun joku Suck dick. En tiedä kyllä haluanko enää ottaa tätä Valianttia rataranoihin mukaan. kertaa kun kävin siellä meidän kanssa. Mitä helvettiä? Sinne. I'm winning. I'm the champion. Heippa. I'm here. I'm okay. Thanks for the speed. Jarruttele! Vähän voi leikata mukaan. Jätkät. Saatko sä vauhtia? Kenet? Ai! Vitun mulla! Mitä vittua? Tässä piti muuten sit kääntyä. Älä nyt vittu. Äläkä siinä jarruttele, mennään nyt tullaan täysin. Tossa on vittu villisika! Ei vittu! Ei vittu! Ensiapua! Elmer! Elmeri, onko se kunnossa? Ei. Krisu! Soita ambulanssi! Elmer! Soita ambulanssi! Soita ambulanssi! Soita ambulanssi! Mies on maassa! Life could be a dream. Life could be a dream. Niet problem, normaal Life could be a dream.
If I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life would be a dream. Sweetheart, hello, hello again. Shaboom, get open with me to get boom. Ding dong, ding dong, a lang, a lang, a lang. Oh, Jaa, sulla sä tulet samalla lailla. life would be a dream. If only all my precious plans would come true. Ei sitä, kumo. If you would let me spend my whole life loving you, life would be a dream, sweetheart. Every time I look at you, something is wrong. If you do what I want you to, maybe we'd be so fine. Oh, life would be a dream. Shaboom, if I could take you up in paradise up above. Shaboom, the dummy darling. Saatana, tässä on hyppyri. Life would be a dream. Ei mitä Sweetheart, hello, hello again. Vähän. Shaboom, get up with me to get boom. Life would be a dream. Life would be a dream, sweetheart. Vittu Valiantti ei ikinä osaa tehdä mitään oikein. Vittu! Midis 2. Eikö mutsis rakastanut sua lapsena vittu? Jarkko Kulta. Yritettiinkö sua sen lavuaari? Se oliks vähän vittu etikkaa Oletti. kans mukana vittu?